Remo täällä Franchise Moden viidennessä jaksossa. Edetään kakkosvuotta pitkälle. Tiedä sitä, jos nyt vaikka menis vähän nopeammin ihan vaan siitä johtuen, että nyt ei oo mielessä mitään semmosia tradeja, mitä tässä voisi tehdä, koska oikeastaan päällisin puolen, kun täältä kattoo, vaihdo ja paranna ja sitten että ehdota vaihtoa, niin siis kun kattoo näitä mun trade-assetsejä täällä, että ketä tässä joukkuessa on tuloillaan kehittymässä, niin oikeesti. Ei tässä kun näitä pelipaikoitaan kattoo, niin kyllä mä oon nyt raapinut semmoset prospektit tänne, mitä täällä nyt seuraavien 9 vuoden ajan, niin niillä kyllä pystyy pärjäämään. Ei tuu mieleen. About 14 hyökkääjää, mitkä niinku on potentiaalisia pelaavan kokoonpanon jätkiä. Ja 8 pakkia. Kyllä siinä on riittää sekin, että sieltä tulee 2 bastia molemmilta pelipaikoilta, mitkä ei kehitykään. Se on ihan ok. Sitten tosin no, maalivahtiosasto olisi ollut kiva se yksi ylimääräinen niin ja sitten vielä yksi hyökkää, niin että saisi se vitosketjun siihen. Niin just sen takia tää pitäisi kyllä edetä yllättävän nopeasti tää alkukausi tästä. Tekee silleen kuin edellisessäkin episodissa, paitsi nyt että ilman, että mä yritän mitään tradeja, koska turha niitä nyt yrittää tehdä, kun tässä nyt kaikki kunnossa. Kaasi nyt on ollut jo käynnissä, kuten tuot näkyy, että parkkipaikka 5 päivää jäljellä, niin niitä juttuja hoideltiin sen verran siinä edellisessä episodissa jo. Niin tässä ei oikeastaan ole mitään muuta, että kun lähdetään vaan simuloimaan ja katsotaan sitten tietysti, kun tässä on semmoista about 50 peliä, niin katsotaanko sitten se kuukauden välein aina, että mitä tulee tapahtumaan. Kun nyt vedetään vaikka tähän ekaan päivään lokakuuta ja kausi käyntiin. Pukopin kemia nousi 1. Eka matsi 2-0 voitto Los Angelesista. Anaheim 4-1 voitto. Kyllä hyvin lähtee käyntiin. Ja sit tuli eka tappio. Ei tässä. Joukkue myymällä 4 päivää jäljellä. Gautierille asennetta. Milloin tulee eka loukkaantuminen. Sitä tässä oikein odottelemassa. Winnipegiin vastaa 5-2 voitto. Sitten tuli aika kovaakin tappio kyllä Kolumbusta vastaan. Miksi noin nopeasti Winnipegiin vastaan uudestaan? Kattuja, siinä oli vain 1 matsi välissä. Pukukon pikkimiä laskenut taas 1. Fanien tyytyväisyys ei oikein ole hakuisessa siellä. Siinä on eka promoilta. Katsotaan miten käy ekassa promoillassa. No, käy siten, että kykyjen etsijät soittaa ja nyt sitä sitten tulee miettineeksi, että tuolla on jo 1 arviointikerta. Niin, mitä tää väittää? Tarkkuus A miinus B, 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 B. No siksi näitä kannattaa, just näitä Pohjois-Amerikan liikoja siinä tapauksessa scoutata. Puolustajat, pistetään kuukausi, ei siinä. Edetään. Ja kohta on eka kuukausi tullut ja eipä se nyt kauhean kummoisesti on mennyt tää kausi, niin tälle mä en ole asettanut mitään tavoitteita, että menee miten menee tää toinen kausi. Katsotaan sitten mitä on tapahtunut tässä näin lyhyellä aikavälillä. No Bakersfield Condors ei ainakaan ole aloittanut yhtään hyvin, se on siellä ihan selvästi jopa viimeisimpänä divisioonassa. Mutta täällä yllättäen jopa 3. No niin, se täytyy muistaa, että tää divisiona itsessään on aika heikko. Joku Sam Bennett kakkosketjusta vetää enemmän pisteitä kuin joku McDavid. Miten se on mahdollista? McDavid on aloittanut aivan surkeesti. Mutta ei se mitään. Mä mietin näistä pisteitä katsellessa, niin kyllä ne pisteet on ne, mitä pitää tässä katella. Tai sitten maalit. Bennett 8+3. Puljärki aloittanut paremmin kuin McDavid. Mutta esimerkiksi tää plus-miinustilasto, niin mä en ihan oikeesti tiedä, että miten se... Mitä se kertoo tässä GM-modessa, mutta siis oikeassa elämässähän plus-miinustilasto itsessään on ihan siis next to nothing hyödyllisyydessä tilastona. Siis se on niin vajavainen ja se ei oikein kuvaa loppujen lopuksi yhtään, että miten oikeasti osaa pelaa ja puolustaa tai muuta, että se on vaan ollut kentällä vähän väärässä paikassa väärään aikaan. Elikkä Nylander, no mitä ihmettä, Matthews, Marner, Tää on aika kova ketju. Nylander vasemmassa laidassa, Matthews keskellä, Marner oikeassa laidassa. Niin, mä voisin avata vähän mun suunnitelmia Lucicin osalta, koska se nyt on vanhin kenttäpelaaja oikeastaan Hanzal kanssa, mutta muuten.
Niin mä myyn ne, varsinkin tämän Lucicskin, kun se on kerta kakkosketju hyökkää. Sitten kun mulla on esimerkiksi 4 semmoista pelaajaa, joiden rooli on kakkosketju hyökkää, niin sitten mä myyn sen Lucicin pois sieltä. Koska, niin tai sitten jos on 3 ykkösketjuja ja 3 kakkosketju hyökkää, niin sitten Lucicille ei ole semmoista hyvää paikkaa sieltä, että se kannattaa pistää lihoiksi. Ja sitä odotellessa, sitä ennen niin ei oikein tarvitse tehdä mitään. Hansali antaa vaan eläköityä tässä tiimissä ja se on niin hyvä. Koko liigan osalta Nashville aloitti hyvin. New Jersey aloitti hyvin itse asiassa. Tehtyjen maalien keskiarvo. Täältä kun katsotaan, niin no, Edmonton on näköjään jossain keskivaiheella. Mutta jos katsoo päästettyjen maalien keskiarvoa, niin missäs Tampa Bay on? Tampa Bay on vasta tässä, vaikka niillä pitäisi olla tosi heikot maalivahdit. Se on älytöntä, että Tampa on nyt merkattu jälleenrakentajan joukkueeksi, koska niiden maalivahtipeli on niin huono, niin se laskee sitä joukkueenkin kokonaisuutta niin huomattavasti. Mikä sinällänsä on kyllä ihmeellistä. Edmontonilla on yllättävän heikko ylivoima, se on hälyttävää. Entäs alivoima? No se on liigan neljänneksi huonointa. Mitäs siihen keksis? En mä tiedä. Mitä Reinhardt tekee täällä? Miksi täällä ei ole Alsneri? No niin, tässä on se alivoiman juttu, että mikä tässä ei toimi. Täällä ottaa Alsneri alivoimalle. Näin. No niin. Nyt pitää alkaa toimia. Drysait tuli ykkös alivoimalle. Ja tähän kakkoseen sitten Lucic. Nyt pitäisi olla alivoimakuosissa. Hansel Drysait tuli McDavid Lucic. Siis nyt siis. Ei mitään hintsiä, kun tännekin mieluummin McDavid. Ja täältäkin ottaa ton Morrisen pois ja vaihtaa se Alsneriin. Eikö siinä ole nyt Nurse ja Alsneri, vaihtaa noinkin noin päin, niin kuin ne on normiketjuissa. Niin kuin näin. Ja nyt pitäisi kyllä lähteä toimimaan. Tämmöiset ketjuvaihdokset tähän paikkaan. Pitäisi ylivoima, alivoimat vähän parantua tästä. Ja sitten vielä yksi juttu tietysti. Eli katsellaan vähän omistajaa täältä näin. Onko sillä laskenut yhtään? No kyllä sillä vähän on laskenut tuo tyytyväisyys. Fanien onnellisuus on aika lähellä itse asiassa 91 tällä hetkellä. Kuten näkyy, niin joukkueen tila on nykyään jo kilpailija. Eli hypättiin suoraan viime kaudesta sen jälleenrakentajan yli kilpailijaksi. Se johtuu tietysti siitä maalivahtipeli huomattavasta paranemisesta. Ei se mistään muusta voi johtua. Joten areena ja palvelut ja asetetaan nyt vähän niitä hintoja. Mä nyt on vähän miettinyt, miten sitä saa paranneltua sitä fanien tyytyväisyyttä. Ja se on esimerkiksi täällä, että ei fani palautetta. Okei, se on ihan ok. Mutta täällä limonaadi lasketaan, mutta ei nosteta, jos siellä kehutaan jotain. Popcorn lasketaan. Tossaan kato, ei mainita sitä, että kumpaa, valet pysäköinti vai normaali pysäköinti tuossa tarkoitetaan, niin se vähän on ristiriitaista silleen, niin pitää laskea molempia sitten. Simuloidaas seuraavalle kuukaudelle. Ei katsottu A-haasteja vielä yhtään, mutta katsotaan ne vaikka sitten tämän kuun lopussa. Tosta noin ekaan päivään. Toinen kuukausi käyntiin. AHL:ssä asenne nousee. Vancouver vastaan ensimmäinen peli. Siitä tulee voitto. 3-0 lukemin. Timothy Liljegren, sehän on viltissä. Miksi se saa asennetta? En tajua. Se on ihan huono niin kuin pelotettavaksi vielä tässä vaiheessa. Vähän lähti pukukopin kemiaa. Fanien tyytyväisyys on 9-4 tällä hetkellä. No se on kyllä mukavaa. Voi katsoa vaikka heti, kun se laskee tuolta, niin voi keskeyttää sitten simuloinnin silleen, että aha. Brotois, murtunut nilkka. Se on sivussa itse asiassa aika pitkään. Siinä tapauksessa pistetään täältä vaan, että maalivahdeista Dominik Rakovina. Kuten näkyy, niin tää on aika hyvässä kunnossa täällä. Mä siis sainasin sen Dvorakin tänne tiimiin. Se oli niitä mun varauksia viime kesältä. Sillä oli niin hyvä kokonaisuus, että se kannatti kyllä sainata ja pistää tänne AHL-tiimiin. Ja näin mulla on 3 hyvää AHL-hyökkäysketjua. Puolustuksessa ei nyt kyllä ole kauhean hyvin nähtävästi mennyt esiväliin. Siis luo AHL. Se on AHL siellä ja se on ihan ok. Joten simulointi jatkuu. Filia vastaan. Taisi tulla 6-0 häviö. Ja fanien tyytyväisyys putoo romahdusmaisesti. Se on jo 79. Mitä tapahtuu? Kun ei voita, niin se meinaa sitten yleensä sitä, että kaikki vähän, se nousi, ehti vähän nousta toi tyytyväisyys jo, mutta nyt se on taas vähän laskussa. Yllättävän vähän se on laskenut, vaikka 5 pelin tappioputki alla omasta mielestä. Siinä tapauksessa mennään taas katsomaan näitä hintoja, onko täällä jotain valittamista. Limonaadi, terveellinen juoma.
Tää parkkipaikka, niin siinä olisi vaan yksi päivä jäljellä, niin voisi päivittää tänne. Joo, päivitetään. Silti jostain syystä kolmantena divisioonassa. Kummallista. Tehdään taktinen muutos ja vaihdetaan McDavid takas pelirakentajaksi. Katsotaan, että onko tästä mitään hyötyä. Tuskin on, mutta mä nyt mietin, että ei toi nyt ehkä ole sen paikka. Nyt kuitenkaan, katsoo tilastoista. Niin 17 peliä ja no on se vähän parantunut viime aikoina huomattavasti, että jopa sanois, mut kuitenkin. Ei nyt yhdestä viiden pelin tappioputkesta alata silleen riehumaan. Ei ainakaan kannattaa alkaa. Joten tästä jatkuu. Colorado vastaan. Tappioputki vaan pitenee. Okei. Okay. Mikäs tässä? Dumpataan ja slumpataan. Ja tenkataan sitten tääkin kausi nähtävästi. Taas tappio. No ei kyllä oikein. Kauheen näköistä. Noniin. Jaas kykyen etsiä. Mitä jos menisi sinne OHL:aan taas, kun ei mulla nyt oikein ole muualla juuri tekemistä. Että antaa vaan mennä sinne maalivahdit 3 viikkoa. Okei. Okay. Käy mulle vallan mainiosti. Miten voittaa jonkun Pittsburghin? Tää on vähän hämärä. Aha. Mitä? Hei, tuolla on jotain. Tonne on tullut joku yksi. Kun kuukausi on taas ohi. Ei se kyllä hyvin, niin hyvin mennyt. Kioskin ylläpito. Tänkin voisi päivittää. Joo, päivitetään. Arenan budjetti menee siis ihan nolliin tässä ihan justi sillään, mutta eipä sillä nyt sinällänsä. Fanien tyytyväisyys on vähän noussut, mutta katsotaan mitä niillä on taas valittamista kioskeista. Jaha, limonadi on vieläkin liian kallista. Ihan kiva tää kioskituotot on ihan kauheet. No, ei se. Ei siinä. Minä en ole mikään talousekspertti, eikä mun kyllä tarvikkaa olla. Ja jotenkin tosta brutaalista rekordista huolimatta, niin noi kaikki muut tässä divisionassa on niin huonoja, että mä oon silti kakkospaikalla siellä, mikä on ihan käsittämätöntä sinällänsä, mutta anti olla. Ja Bennett jatkaa kakkosentterinä, kakkosylivoimalla, pistepörssin johdossa, melkein piste per peli. Kyllä tuolla pitäisi kokonaisuus alkaa pikkuhiljaa jo nousee, mut ei. Kattoo sitten. Sitten vois miettiä ja katsoa, että onko sille ylivoimalle ja alivoimalle tapahtunut yhtään mitään täällä. Joku karulainen johtaa liikaa. Miten? Arizona pohjalla. Ja Tampaa ei näkynyt missään, että meneekö niillä sitten mukamas ihan okosti siitä huolimatta, että no joo, kun ne tekee niin paljon maaleja, mutta ne päästääkin niitä aika paljon, kuten huomataan. Ne oli niin huonot maalivahdit, voi että kun ne oli niin tyhmiä, kun ne kauppas mulle Vasilevskin, ha. Joten, jahas, YV on yhä kehnoa. AV on kyllä huomattavasti parantunut. Sen voi sanoa. Mut mulla ei yhä ole tarpeeksi riittävän laadukkaita pelaajia ja sitten nähtävästi ylivoimalla. No me ei. Pitää vähän muokata sitä. Pitää kai pistää sinne vaan niitä suurimpia tekijöitä välittämättä kätisyyksistä sitten siinä tapauksessa. Meneekö se sitten tolleen? Cat. Se onpa GM-moidossa tää cat täällä. Ihan kauheeta. Ihan vaan sen vuoksi, että saadaan toi YVkin toimimaan tosta ja näin, no niin. Nuisen Hopkins on näköjään molemmissa YVissä. Ei kai. Tästä vaikka tälleen hauskasti, että pistetään vaikka tonne viivalle. Joo. Puljariviivalle. Vitsi, että nyt on kyllä ovella meininkiä. No ei oikeesti, tää on ihan älytöntä. No kyllä oveskin ainakin pelaa viivalla. Oushi. Sekä vielä se Korpisalokin on vielä näköjään vapailla markkinoilla. Ei oo Korpisalo, okei. Okay. No, tää oli se eka päivä ja katsotaan mitä kaikkea tapahtuu. Ai ei mitään. No jaa. No, taas tuli turpaan sieltä. Vuoden loppuuko? No, mä mietinkin, että kyllä siellä nyt on vielä yksi päivä oltava sitä joulukuuta. Joten tästä vaan sitten edetään. Jorn Oesterli, noi on yksi niitä jätkiä, mitä ei kyllä tarvi pitää silmällä, mutta Gatieria pitää, koska sillä on eliitti matala. Se on yksi näistä oikeasti niinku raitin jätkistäkin vielä, siksi se on tärkeä. Noniin, Mark Fein. Otetaan kuulkaas Liljegreni tänne ykköspakkiparin AHL, noin.
Kyllä hyvin tulee menee. Sillä on jopa hyvä asenne, en kyllä tiedä miksi ihmeessä, mutta no joo, okei, mennään sitten 6-1 pakilla. Calgaryä vastaan, voitto 4-1 lukemin. Ja Chicagoa vastaan. Häviö 2-0 lukemin. Tässä vaiheessa 20-30 peliäkö takana rekordissa. Ja Martin Hansa on loukkaantu. Se tulee kyllä ihan kauheeta. Puljärvi olisi 6-5. No Mesnikov on 7-2. Joo. Okei. Toi on ihan ok. Nyt se on kyllä alivoimassa ihan brutaalisena, mutta heti Torontosta 5-1 voitto, kun Hansa on poissa. No niin, nyt pysäytetään simulointi, siellä on jotain asiaa. Slapi KHL nelosketjusta. Kuri on vähän parempi nähtävästi, niin sinne sitten vaan. Mutta kun tästä katsotaan sitten oikein tatin painalluksella, että mikäs täällä oikein mättää. Olisiko vessat tai joku, no, alakatsomoiden ylläpito. Niin budjetti näyttää semmoista tässä vaiheessa, niin ei tätä voi kuin niinku korjaushinta. Just riitti. Varat ei riitä näköjään mihinkään, kun piti päivittää tota kioskia ja joukkueen myymälä. Kun täällä on nämä kaksi, mitkä näyttää aika pahalta. Aika nopeasti kulutin varat loppuun, mutta ei se sinällänsä haittaa siis. Saapaa lisää työstettävää sinne kioskiin nyt näiltä osin. Omistajan tyytyväisyys. Vähän heittelehtinyt. Toimintabudjettivaroja ei oikein jäljellä. Pitäisikö käyttää vähän areenan toimintoihin lisää? Tehdäänkö näin? Mainostukseen ei käytetä mitään. Joo. Tehdään näin. Tallennetaan budjetti. Nyt siellä on kai vielä yksi korjausmahdollisuus jollekin oletettavasti vielä mahdollista tehdä. Mut muuten, niin eipä tässä. Siis oikeesti me ollaan jo menty divisionan kärkeen. Vaikka voittoprosentti on niinku 50. Mutta kun nähtävästi noi kaikki muut on vaan niin huonoja. Se on kyllä älytöntä. Tosi villikorttikin on losilla. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Onks idän konferenssi sitten muka niin törkeen kova tai jotain? Mä en ymmärrä tällä hetkellä kyllä oikein yhtään mitään tosta sarjataulukosta. Katsotaan se vuoden vaihteessa. Sitten edetään siitä vielä yksi kuukausi ja sitten nyt tulee se paikka, jos miettii, että kannattaako lähteä skauttaa noita muita liigoja ollenkaan. No, mä mietin, että ei se kai kannata. Otetaan hyökkäät ja vaikka 6 viikkoa. Joo, siitä vaan. Mennään eteenpäin. Mikä jää aika? Luutsits, niinku YV vai? Aha, aivotärähdykset. 23. maaliskuuta. Häh? Se toi on kyllä paha jo. Se on kauan pois. Onneksi meillä on silti kauan täällä. Korvataan kaikissa ketjuissa. Tätä varten, katsokaas. Adam Glendening, kokonaisuus 77. Miten voisit hylkää? Mua ei kyllä kiinnosta tuo yhtään. Joku Glendening, oikeesti. Tekikö se oikeesti tekoälyllä yhden suunnan sopimuksen sen kanssa? No, sentään Mark Fein tuli takas. Voisi nostaa sen NHL, koska se on raitti. Tai no, ei nyt oikeastaan. No, Feinillä on sairauslaukku. Mennään tapaa sitä. Me ollaan nyt pulottu villikorttipaikkaa kiinni. On se kyllä tasainen tuo divari, kyllä. Eikö täällä pitänyt? No niin, Feinillä on jotain asiaa. Minun on päästävä enemmän kaukolle. Pystyy ottamaan joukkuetta, jos ei saa peliaikaa. Sinun on epättävä kaukolle ja toimittava niin, että minulla ei ole muuta vaihtoehtoa, kuin antaa sinulle lisää peliaikaa. Ja on menettänyt ominaisuutta. No, tosta noin. Sinne tärkeäs nyt vielä 3 peliä. Nyt käydään vähän päivittelemässä asioita. 3-1 Dallasista voitto. Arizonalla menee kyllä tosi huonosti. Mut silti hävittiin. Okei, kyllä nää loukkaantumiset ottaa kyllä nyt. Takes a toll. No niin, Laurent Brossoit. Mennään taas. Taas mennään. Jatkoaika häviö. Okei. AHL-jengi on sentään ottanut nyt vähän tässä selkeitä edistysaskelia rekordissaan. Siellä menee paljon paremmin toistaiseksi. Se on ihan ok. Ollaan yhä villikorttipaikassa kiinni, mutta kyllä Anaheim ja Phoenix, ei kun Arizona siis, hengittää niskaan kyllä aika kovalla tahdilla. Käydään se kaksi kattoa
vähän tilastokeskusta. Ja yhä Sam Bennett kakkosentterin paikalta. Missä mun McDavid on? Täh. Ei kyllä näytä toimivaa. Mitä jos mä vaihdan Nugent Hopkinsin sniperiksi? Näyttää murheelliselta, etten jopa sanoisi. Benetin aloitusprosentti ei oo kyllä mikään päätä hoja, mutta 78, se pitäisi olla ihan ok. Mitäs täällä AHL:ssä pisteet menee? No se menee silleen Slepyshev 23 ja joku Dvorakki siellä. Onko sillä mukaan niin hyvät offensiiviset säät? No ei kyllä oo. AHL:n pistepörssi johtaa Geoffrey Lupul. Torontolla varaa pitää näitä kovia jätkiä täällä farmissa näköjään. Plus Beville ei oo 80 kokonaisuus. Nousee kovaa. NHL taas sen Taylor Hall, 45, Stamkos 44. Maaleissa myös Taylor Hall. Siis oikeesti jätkän kokonaisuus on jo 93. Eikö siis enemmän tappioita kuin voittoja. 51,3. Ja silti jossain villikorttipaikassa kiinni. Boston on noin huono. Taas päästettyjen ja tehtyjen maalien keskiarvoa. Edmonton löytyy siellä, se on aika keskiverto. Tampa Bay tekee niin paljon maaleja, mutta niin se myös päästää niitä. Ihan törkeästi. Ja silti niillä on parempi pisteprosentti kuin meillä. Vähän parantunut ylivoima, ei edes paljon, mutta on se nyt vähän parantunut. Ja täällä, niin ei muutosta, että AV on just niin hyvä kuin se näköjään voi olla. Ei fanipalautetta, kioski. Kanasuikaleet, no niin nyt täällä pitäisi olla uusia juttuja. Täältä löytyy nachot, rinke hedelmäsmuuti, poutine. Hei, tossa on kanasuikaleet. No on se kyllä vähän kallis. Täällä ei vieläkään mitään, ei sitten. Eikä tuolla. Selvä. Näin ollen sekin on sitten hoidettu. Arenan budjetissakin on vielä ihan kivasti, kun sinne laitto lisää. Mut se on kyllä harmi, että näitä omistajan tavoitteet nyt ei sinänsä kauhean nopeasti voi olettaa, että niitä tulisi täyteen tässä. Eipä siinä. Nyt jos koittais, että jos vähän, no kyllä se Larssonin loukkaantuminen on aika paha. Ja Hansaan, ne on kyllä tärkeitä lenkkejä tuolla. Mut sit mennään tähän All-Star-päivään ja sit siltä erää, niin tää episodi oli siinä. Tulee varmaan huomattavasti lyhyempi, kun ei tunnita tradeja tähän, niin oikeastaan siis mitään tradeja. Voitto Dallasista 2-1. Noniin, sitten on divisiona hyvä. Hansa tulee just tähän peliin sitten loistavaa. Ja sitten lähdetään viemään Anaheimia, koska siis ne on niin huonoja lähtökohtaisesti. 2 peliä putkeen. Tää on nyt tärkeetä. Voitto ekasta pelistä, voitto tokasta pelistä. Loistavaa, näin. Divisionan sisäiset pelit on tärkeitä. Slapikki takas AHL nelosentteriksi. Näin aika heikosti rajattu kuva jostain Islandersissa, eli Charlotte Islandersista. Ei mulla oo kyllä mitään ylijäämää, eikä toistaiseksi tarpeetakaan. Että panostetaan siihen draftiin ja hankitaan sieltä joku kunnon huippuhyökkäjä. Näin mä ainakin kaavailisin tää. Muuten ei mitään hätää. 4-0 turpaa Chicagolta. No Chicago onkin hyvä joukkue. Vancouver ei ollut ja se voitettiin. Ei kyllä ole aivan erisikaan nähtävästi statsiltään hyvä joukko, mutta sille hävitti. Ja myös Losille hävitti. Tuo on kyllä murheellinen rekordi. Montreal näköjään kovaakin tiimi. Ja Puljujärvi, no se on onneksi aika lyhyt loukkaantuminen. No Kontralakin on. Pistetään mieluummin Bekki siihen, kun Kontra-asenne ei nähtävästi ole mitään tapahtunut. Sille Bekki tosin on pudonnut kokonaisuudessa yhdellä, mutta sillä oli vaan asenteesta, niin boostitaan lähtö. Alkujaankin niinku. Ja taas tappiota. Ja areenalla on kyllä jotain pahasti pielessä nähtävästi, kun taas tappio. Ei se mitään, ei se mitään. Joukkueen myymälä. Aha. Tää taisi olla tässä. Kohennuksen hinta, korjaushinta 0,27. 0,298. 0,266. Kyllä joukkueen myymällä on tärkeä. Painetaan, että korjaa. Ja 237 jäi. Ja ei riitä kumpaakaan. No ei siinä mitään. Sitten antaa niitten kituttaa huonoissa vessoissaan siellä. Ei se multaa pois. GM:nä varmaan, niin siellä on varmaan paremmat vessat jossain hullussa aitiossa. Siellä niin...
Ei kai siinä sitten sen enempää. No niin, sentään voitto Losista. Puljujärven visitti Saaristuvalle oli aika lyhyt, mutta näköjään Jeremy Ruakin. Mitenköhän se lausutaan oikeesti, kun se on niitä heittomerkkejä ihan hulluna siinä Ruan nimessä. Jeremy, mitä ihmettä se oikein meinaa. Se varmaan sanoo mulle ihan kohta. Aha, se oli näköjään tosi lyhyt se Ruan loukkaantuminen, ei sitten tullut mitään. No niin, loukkaantumisesta parannumisesta. No niin, ei tarvinnut huomauttaa mulle. No älä sitten huomauta. Tampa Bay, kuimmat maalia tehdään. Tulee varmaan iso maalinen ottelu. Nugent Hopkinsin loukkaantuminen on aika lyhyt. Ja nyt joku kunnon iso maalinen matsi. Tampa Bayta vastaan. 4-3. Okei, 7 maaliin, mutta silti hävittiin. Ai, tässäkö sitä sitten ollaan? Nahvalingel menee kyllä yllättävän hyvin. Jos katsoo täältä, niin voitto, voitto, häviö, voitto, voitto, häviö, voitto, voitto, voitto. On ne kovia. Voisi katsoa AHL-statsit nyt niin kuin joukkue-statsit. Katsottiin vaan pelaajastatsit aikaisemmin. Ja nähtävästi selkeä johto divisioonassa. Siis ihan ylivoimaisessa divisioonan johdossa AHL-jengi täällä. Mutta se onkin kova se AHL-jengi. Mutta täällä ollaan yhä kiinni villikorttipaikassa. Siinä olisi kyllä kiva päästä kiinni. Katsoa, jos se olisi mahdollista. Ja Leon Draisaitl on noussut joukkueen johtavasti pistemieheksi varmaan, kun on tullut paluu ylivoimaa tai jotain. Eli jos katsoo koko AHL, niin no, Toronto Marlies on näköjään aivan ylivoimainen. Mitä ihmettä? Bakersfield Condors, eli AHL kolmantena. Jos katsoo tehtyjä maaleja per peli, niin kakkosena päästetyissä maaleissa Toronto Marlies on ihan ylivoimainen. No ketään niillä mukaan on sitten siellä farmissa maalivahtina? Päästettyjä maalien keskiarvossa Bakersfield on niinku aika huono. Mitä olisi ylivoimaprosentti? Bakersfieldillä on huono ylivoima. No ei se näköjään haittaa menestystä kuitenkaan. Ja alivoima. Bakersfieldillä on kyllä huono erikoistilanne pelaaminen, mutta se 5-5 pelaaminen on nähtävästi ihan huikealla tasolla. Ei kai sitä sitten enempää. Slepyshev siellä. Näistä ei pysty vaihtamaan liigaa tästä valikosta, mikä on lähes valitettavaa. Drysaitl vähän pick up his game. McDavid yhä junnaa paikoillaan täällä. Voisi nyt koittaa vaihtaa sen Hopkins Nugentin roolin. Se onkin loukkaantunut tällä hetkellä, niin ihme, että se nyt vähän vajosi tuolla. Tai mun tuu oikein mieleen tältä erää. Mitä muuta, mitä voisi tehdä tässä? Niin joo, piti muistaa siitä sanoa tähän loppuun, että seuraavassakaan videossa niin ei ole kommenteissa, jos tulee jotain juttua, niin apulaiskielmät ei voi toimia sen osalta, koska mä nauhoitan koen viikon takia nyt näin 2 seuraavaa episodia tähän niin kuin putkeen, mikä meinaa sitä, että seuraava episodi, missä voi oikeasti tehdä jotain asialle, niin on se seuraava. Tässä kommentointi ei valitettavasti auta, mutta mä teen toisen jutun tähän loppuun, mikä saattaa olla kiinnostavaa tiettyjen henkilöiden mielestä, ketkä näistä jutuista välittää. Eli puhun Ultimate Teamin coinseista. Mutta katsotaan se sitten ihan tuohon loppuun tämän jälkeen, kun mä ekaksi teen asiat valmiiksi seuraavaa videota varten. No niin, jos nyt vaikka tää jätkä alkaisi tekee maaleja. Mites omistajan tyytyväisyys? Täällä ei mitään tavoitteita vieläkään saavutettu. Se on vähän laskus, mutta kyllä se on aika huikea. Se on niinku 90+ vieläkin. Mitäs jos luki kilpailijana? Kilpailijana odotan meidän pääsevän pudotuspeleen. Selkeä voi tapahtua mitä tahansa. Siis mitä? Häh? Ai pakko päästä pudotuspeleen. Ei mulla tuu tässä mieleen, mitä muuta pitäisi tehdä. Tilastokeskus katsottiin. Pelaajavaihdosta ei tuu mitään mieleen. 91 sekä hyökkäys ja puolustus, koska siellä on nyt Becki että Cowen kokoonpanossa. Mitäs nuo maalivahdit muuten? Niitä ei oo katsottu. Koska siellä on se Fukale 79 kokonaisuudella pelaamassa kakkosmaalivahdin tontilla, niin onko se tässä joku ongelma, että pitäisi olla niinku 2 hyvää maalivahtia, tasavahvaa maalivahtia niinkö? No ei se kyllä mun mielestä toimi. Kattoo maalivahdasta, noniin, Fukale 262. Aika heikko. Ja Vasilevski, no en tiedä vaikuttaako toi mitään, mutta 87 kunto ei se mikään paras mahdollinen ole. Ja kyllä tästäkin huomaa, että Fukale on vähän liian heikko. Jos haluaisi oikeasti päästä pudotuspeleihin, niin onko sitten jostain kakkosmaalivahdista jopa kiinni? Koska jos kattoo, niin sillä on. Yksi vuosi siellä elää, ja. Pitäisikö treidaa se nyt? Okei, no mä mietin tätä hetkisen, koska parempikin kakkosmaalivahtajan rooli olisi yhä kakkosmaalivahti myös kehittymässä, niin kuin joku Elvis Merzlikens. Niin semmosiakin olisi mahdollista saada. Mua kiinnostaa tässä kyllä katsoa vähän näitä
Toronton sopimuksiin sinällään, että miten niiden AHL-joukkue pystyy olemaan niin hyvä. Joku Juhan Ovityy täällä, okei. Brown 82, Haiman 82, Leipzig 82, Griffith on yhä siellä, koska no, tämä peli. Zaitsev voi yhä 83 ja siihen se näköjään jämähti. No oho, toi on kyllä yllättävää. Sosnikov 83. No niin, no, nehän nää jätkät toki on mihinkään mennyt, mutta sitten tämä organisaatiossa. Ja täällä on Raikkel, Bracco, Corrado, Johnson, Marinsin lopun Levakatier, Valjev, Timasov, Simpson, Arcobello, Lööv, Lindberg, Sandberg, Nielsen, Grundström. Ja siis tää on ihan älytön tää AHL-jengi, kyllä sen näkee tästä. Tosta ei näe edes maalivahteja. Niillä on Johnsonia. Garrett Sparks. Näköjään McDavidin kokonaisuus on noussut 9-6. Mäkin huomasin sen vasta tossa noin. Vois vetää sen roolipäivityksen tässä, kun kattoo tuota muokkaa ketjua juttua. Että onko se joidenkin roolit noussut tiettyihin pykäliin, koska päivitä ja ylläpidä nyt ei vaan toimi. Ei täällä oo kyllä mitään roolimuutoksia tullut. Tietysti se, että Hintz on vähän tyytyväinen, koska näköjään tyytyväinen siihen, että se saa pelata rooliaan korkeammalla. Mutta se ei näköjään riippu siitä, että onko nelonen vai reservi, että molemmat on näköjään tyytyväisiä asemaansa. 4-4, 6-4, 6-6. Nursalakin näköjään vaan statsit nousee. Täällä on vaan toi pukukopin kemiä, mikä on 77. Joo, no se ei oo vielä näkemiin täältä erää, mulla on vielä vähän sanottavaa tässä. Jotenkaan, no ei tässä mitään simulointia enää tapahdu, mutta siis, jos mä poistun tallentaen täältä ja menen tonne huttiin, niin huomaatte kohta, että mulla on siellä coinsia semmoset 530 tonnia, saattaa olla enemmänkin tällä hetkellä. Niin sen vuoksi, jos joskus katsojat muistaa, niin olisin tekemässä samaa kuin kesällä, elikkä niin mä olisin sopivasta neuvotteluhinnasta valmis luopumaan niistä. Eli mihin hintaan? No, ainakin niinku lähtöhinta ois 17 euroa per 100 tonnia. Koska mulla siellä nyt on just about, mitä mä laskeskelin, niin reilut 500 tonnia, mistä mä haluaisin hankkiutua hyödyllä eroon tässä ihan lähiaikoina. Ja totta kai, no se on se lähtöhinta, mutta jos tulee kysyntää, niin totta kai, kun tossa näkyy, eli 536, niin nää lähtee sieltä yksinkertaisesti parhaimmalle tarjoajalle. Niin se menee. Mä oon tähän mennessä ehtinyt hankkiutua eroon 350 tonnista 65 euroon, eli siis en tietenkään mistään Ultimate Team Coinsista, vaan ihan vaan jostain random coinsista. En välttämättä Ultimate Team Coinsista, jos te ymmärrätte, mitä mä tarkoitan tässä tilanteessa. Niin sehän meinaa sitä, että se on ollut keskimäärin 18,5 euroa per 100 koo. Mutta ne on vähän laskenut siitä, ja kuten mä sanoin, lähtö 17, mutta menee kuitenkin parhaimmalle tarjoajalle. Ei tietenkään tarvi kaikkea 500 kerralla. Lähtee sit 100 ja sit katsoo, että millainen on kiinnostus. Elikkä siis, jos te yritätte tästä rivien välistä jotain lukea, niin en oo todellakaan mitään myymässä. En. Mutta laittakaa viestiä, jos olette kiinnostunut siltä pohjalta. Ikinä en oo coinsia myynyt, enkä tuu myymäänkään. Mut voidaan toki keskustella asiasta ihan vaan huvia urheilun vuoksi. Kyllä teidän pitäisi mun PSN tässä vaiheessa tietää jo. Ja mikä tälle on sitten perustelut? No siis en mä pelaa enää huttia. Siis tässä vaiheessa mä oon jo nauhoittanut matka mestaruussarjan loppuun. Ja edellinen matka mestaruussarjan osa, missä siis tiedätte, että mulla on siinä surkea jengi niissä videoissa. Niin on nauhoitettu yli kuukausi sitten. No jostain lokakuun alkupuolelta ne matsit. Että kyllä siinä ajassa nyt on ehtinyt vähän tehdä kaikennäköistä jännää, millä on sitten pystynyt noin coinsit hommaamaan. Ja nyt mulla ei ole niin oikeastaan mitään käyttöä, koska mä en tuohon Movemberiaksi tänä vuonna lähtee mukaan. Eikä muutenkaan. Nyt tosin tuli huttiin ne divarimestaruuspaketit. Se oli kyllä hyvä juttu, mutta sekään ei riitä mulle vielä, että kiinnostuisi taas niinku pelaamaan oikeesti tätä peliä ihan vaan pelaamisen vuoksi, niinku kuten sanottu, huvia urheilun vuoksi. Joten siltä pohjalta tuli tämmönen nopee vilkaisu tänne huttiin tässä vaiheessa. Ja muuten niin mulle ei oo kyllä enää mitään. Joten näkemiin tältä erää, jatketaan seuraavassa franchise mode videossa, eli osassa 6, kyllä vain, tää oli jakso 5. Eli jaksossa 6
kakkoskauden runkosarja loppuun ja runkosarja yhteenveto. Mutta muuten niin, se oli sitten siinä ja loppas.